Hei, olen Rissasen Tuomas, kardiologi ja ylilääkäri Joensuusta Pohjois-Karjalan keskussairaalasta. Ja ensinnäkin haluaisin kiittää järjestäjiä kutsusta Tampereen lääkäripäiville luennoitsijaksi. Minulla on aiheena akuutti sydän ja ajattelin keskittyä siihen, että mitä EKG voi meille kertoa tässä tilanteessa. Ensimmäinen potilastapaus. Hän on 83-vuotias nainen, jolla oli aikaisemmin laitettu tahdistin. Hän ei tupakoinut ja muutenkin maltillisesti sepelvaltimotaudin riskitekijöitä. Hänelle tuli aamuyöstä äkillinen, kova puristava rintakipu, jonka takia soitti ensihoidon paikalle. TNT oli tullessa koholla. EKG:ssä todettiin tahdistettu rytmi, jota ei osattu tulkita, ja otettiin potilas suoraan sydänosastolle jatkoselvittelyihin. Tässä näette hänen vanhan EKG:nsä, jossa on tahdistin rytmiä. Ensimmäisessä ensihoidon ottamassa EKG:ssä ei näkynyt juuri muutoksia tuohon vanhaan filmiin verrattuna. Mutta seuraavassa noin parin tunnin kuluttua otetussa EKG:ssä oli jo selvästi muutosta verrattuna vanhaan EKG-nauhoitukseen. Vaikka monesti luullaan, että STEMI on mahdoton diagnosoida vasemman haarakatkoksen tai tahdistirytmin aikana, se ei kuitenkaan ole niin. On tällaiset Skarbossan kriteerit, jotka löytyvät esimerkiksi terveysportista, ja niiden perusteella tämä kyseinen EKG täytti Skarbossan C-kriteerin, ja siinä oli yli 5 mm ST-nousua. Päivystäjä ei kuitenkaan tätä hoksannut, vaan sitten aamu 7 otetussa EKG:ssä tätä ST-nousua oli vielä enemmän, jopa 10 mm noissa rintakytkennöissä verrattuna vanhaan EKG-nauhoitukseen. Potilas kipuili sydänosastolle tullessa ja kokenut sairaanhoitaja otti heti yhteyttä angiolabraan ja potilas siirrettiin välittömään koronarikuvaukseen, jossa todettiin LAD:ssä hyvin tiukka subtotaali tukos ja alentunut virtaus ja siihen tehtiin pallolainushoito, mutta siitä huolimatta LAD jäi alentunut virtaus ja potilaalle kehittyi sydämen vajaatoiminta ja hoitoaika oli 17 vuorokautta yhteensä terveyskeskuksen vuodeosastohoito mukaan lukien. Ja sitten potilas numero 2. Hän oli 75-vuotias nainen, jolla oli diabetes, asotauti ja reuma, eli hyvin vahva rasitus sepelvaltimotaudin suuntaan. Hänellä alkoi aamuyöstä kello 5 rintakipu, joka oli kova, ja hän soitti hätänumeroon, ja potilas oli 80 kilometrin päässä keskussairaalasta. Ensihoidon ottamassa EKG:ssä huomio kiinnittyy ensimmäisenä totaaliblokkiin, mutta tässä jäi rintakipupotilaalta sitten takaisin ja kytkennät kohteessa ottamatta. Ne otettiin vasta matkalla sairaalaan ja niissä nähtiin diagnoosin täyttävä ST-segmentin nousu, eli noin millimetrin luokkaa takaseinässä. Hän tuli suoraan päivystykseen, koska noita takaisin löydöksiä ei huomattu. Päivystyksessä otetussa EKG:ssä nähtiin alaseinässä jo kuualtoa ja kuperuutta ja sitten otettiin uudelleen takaseinäkytkennät, jossa nähtiin hyvin hentoinen noin 0,5 mm ST-segmentin nousu ja potilaalla edelleen VAS3 rintakipuoire. STEMI EKG:n kriteeristö on rintakytkentöjen osalta yleensä hyvin päivystäjillä mielessä, mutta sitten noiden takaisena sivuisena kytkentöä eli V7-V9 osalta ei muisteta, että diagnostinen kriteeri itse asiassa yleensä iäkkäämmillä henkilöillä on 0,5 mm, samoin V4R-kytkennässä. Ja useinkin näissä tilanteissa huomio kiinnittyy etuseinä kytkentöjen peilikuvamuutoksiin, joita pidetään virheellisesti NSTEMiin infarktin aikaansaaminen. Potilas pääsi vasta yli 5 tunnin systeemiin ja 3 tunnin sairaalaviiveen jälkeen angiografiaan, jossa todettiin kiertävän sepelvaltimon totaalitukos
tehtiin palolaajennus, mutta valitettavasti suonessa oli paljon trombia ja virtausta ei saatu juuri enää parantumaan. Troponiini nousi seuraavana päivänä yli 5000 ja potilaalle kehittyi kuuaalto alaseinä ja takaseinä kytkentöihin. Potilas 4 on 62-vuotias mies, jolla oli hengenahdistus akuuttina oireena. Hänellä ei ollut säännöllistä lääkitystä, mutta oli tupakoinut nuoruudesta lähtien askinpäivässä. Ensimmäiset oireet olivat tulleet noin viikko aikaisemmin, jolloin rasituksessa tuli hengenahdistus, ei rintakipuja. Potilaalla tuli nukkumaan mennessä hyvin voimakas akuutti hengenahdistus. Hän meni kalpeaksi, kylmähikiseksi ja vaimo soitti ensihoidon paikalle. Saturaatio oli matala, hengitystaajuus koholla ja potilasla todettiin keuhkopöhön sopivat löydökset ja laitettiin ensihoidon toimesta CPAP-maskille ja toimitettiin päivystykseen. Puolen yön jälkeen otetussa EKG:ssä nähtiin hyvin leveä kuoreskompleksi LBBB-tyyppisenä ja siinä aika massiiviset etuseinän ST-segmentin nousut. Keuhkokuvassa oli raju alveolaari ödeema. Hänet jouduttiin hengitysvajauksen takia intuboimaan päivystyksessä. Hän siirtyi siitä teho-osastolle, jossa otetussa EKG:ssä todettiin fragmentoitunut kuoreskompleksi, erityisesti tuolla lateraalikytkennössä V4-V6. Angiografia tehtiin vasta seuraavana päivänä troponiini ollessa koholla ja siinä todettiin LAD:n keskivaiheella trombia. Suoni oli todennäköisesti käynyt tukossa ja sitten jälleen rekanalisoitunut, mutta etuseinä pumppasi vaatimattomasti ja palolainuksesta ei enää juuri tälle potilaalle hyötyä koidu. CV-valtimotautikohtauksen oireista on hyvä muistaa, että kaikilla ei ole sitä tyypillistä puristavaa rintakipua, joka säteilee vasempaan käsivarteen tai kaulalle, vaan erityisesti iäkkäillä ja muistisairailla voi olla yleistilan lasku oireena ja sitten muun muassa diabeetikoilla hengenahdistuspainotteinen oire. UAP-oireilu ennen edeltävää varsinaista rintakipua kautta hengenahdistusvaivaa on hyvin tärkeä anamnestinen löydös ja nostaa ennakkotodennäköisyyttä CP-valtimotautikohtaukselle. Ja valitettavan usein sydänpysähdys tai äkkikuolema ovat edelleen CP-valtimotaudin ensioireena. Seuraavan päivän EKG:ssä kuoreskompleksi oli fragmentoitunut anterolateraalikytkennöissä. Troponiini oli hyvin korkea ja todettiin vaikea sydämen vajaatoiminta, jonka takia loppujen lopuksi potilas jouduttiin kirjoittamaan työkyvyttömyyseläkkeelle ja hän sai iskevän vajaatoimintatahdistimen. Mikäli päivystyksellinen angiografia olisi tehty, kuten nykypäivänä ehkä tehtäisiin kaikille tämän tyyppiselle potilaalle, olisi voitu estää ajautuminen ensinnäkin eläkkeelle ja sitten sydämen vajaatoiminta potilaaksi. Viides potilas on 69-vuotias mies, joka sai pistävän rintakipukohtauksen. Hänellä ei ollut CP-valtimotaudin riskitekijöitä lainkaan. Tämä pistävä rintakipu oli kuitenkin äärettömän kovaa ja hän soitti sen takia ambulanssin. Ja jos terve mies soittaa ambulanssin, niin silloin yleensä tulee epäillä jotain vakavaa. Ja tässä tilanteessa vielä dinitsuihke auttoi tähän rintakipuvaivaan, mutta se jatkui sitten myöhemmin uudelleen. Vanhassa EKG:ssä ei todettu mitään kuormitusmuutoksia. Ja jos katsotaan tämän potilaan EKG:tä päivystyksessä muutaman tunnin ajan, nähdään, että tuossa tuon ensimmäisen EKG-jälkeen alkaa selvästi R-aalto sulaa myöhemmissä EKG-nauhoituksissa, erityisesti kytkennässä V2. Tämä on muutos, joka on hyvin vaikea huomata ja voidaan huomata käytännössä vain vertaamalla vanhoihin EKG-nauhoituksiin. Samalla potilaalla oli koko ajan jonkinlaista rintakipua edelleen tunnettavissa.
Vasta illalla kipuilun jatkuessa sydänvalvonnan kiertänyt päivystäjä hälytti stemikardiologin ja päivystysangiografiassa todettiin tuossa vasemmalla puolella LAD:n totaalitukos aivan tyveestä ja sitten mielenkiintoisena löydöksenä oikean sepevaltimon kuvauksessa nähtiin kollateraaleja tuolta oikean sepevaltimon konushaarasta LAD:hen menevät tuolla yläreunassa ja tämä selittää sen, miksi tässä tilanteessa ei kehittynyt massiivisia ST-segmentin nousuja, vaan R-aalto lähti laskemaan todennäköisesti sen takia, että sydänlihas painui pikkuhiljaa sähköisen toiminnan osalta niin sanottuun hibernaation eli talviuneen. Päivystäjä hoiti tämän ahtaaman stenttaamalla aivan tuolta päärungon tyveestä LAD:n tukoksen ohi hyvällä tuloksella. Seuraavana päivänä troponiini oli noussut selvästi ja edelleen nähtiin QS-tyyppinen kompleksi V1 ja V3 kytkennöissä. Ejektiofraktio oli kohtalaisesti alentunut ja etuseinässä nähtiin selkeä liikehäiriö. Sepevaltimotautikohtaus epäilyssä 15 kytkentäinen EKG on otettava ja tulkittava 10 minuutin kuluttua ensikontaktista. Ja aina on syytä verrata EKG:tä vanhoihin nauhoituksiin. Ja muistettava, että normaali EKG ei poissulje sepevaltimotautikohtausta, erityisesti N-stemi- ja UAP-tilanteissa. Epäselvässä tilanteessa EKG kannattaa uusia esimerkiksi 10 minuutin kuluttua, koska EKG-muutokset ovat yleensä varsinkin STEMI-tilanteessa hyvinkin dynaamisia. Ja mikäli potilas on kivulias, voimakkaasti ahdisteleva, yleistila on voimakkaasti laskenut ja epäillään sepevaltimotautikohtausta, on syytä tehdä 24/7 diagnostinen angiografia sepevaltimotukouksen poissulkemiseksi. Kuudes potilas on 55-vuotias varastotyöntekijä, joka hakeutui työterveyslääkärin vastaanotolle, koska viime aikoina tuli tämmöinen CCS2-tasoinen puristava rintatuntemus rasituksessa. Hänellä oli kaikki sepevaltimotaudin riskitekijät mukaan lukien tupakointi ja sukurasitus. Vastaanotolla EKG ja keuhkokuva olivat normaalit. Jos ajatellaan tämän potilaan ennakkotodennäköisyyttä sepevaltimotaudille, voidaan todeta, että se oli yli 90% tuossa punaisella käyrällä 55-vuotias mies, joten sepevaltimotauti oli käytännössä melko varma jo ilman mitään jatkotutkimuksia. No tälle potilaalle aloitettiin pelkkä beta-salpa ja ilman muuta asian kuuluvaa lääkitystä, kuten statiini ja asa. Tehtiin kiireetön lähete kuormituskokeeseen ja tässä kävi sitten niin, että potilas tuli viikon kuluttua takaisin, koska oireisto oli pahentunut CCS4-tasolle ja jo yöllä oli ollut rintakipua. Työterveyshuollossa ei kuitenkaan otettu sydänfilmiä eikä troponiinia, vaan ohjattiin tämä potilas nyt sitten kiireellisemmällä 1-8 vuorokautta lähetteellä kardiologille, mutta kotipihassa tullessa hänellä alkoi kova puristava rintakipu ja hän soitti hätänumeroon. EKG:ssä todettiin massiivit ST-nousut lateraalikytkennöissä ja mikä on huolestuttavaa, niin junktionaalinen korvausrytmi ilman P-aaltoja. Angio Labran kanssa sovittiin kuljetuksesta primääripallolainukseen ja hän saapuikin 40 minuutin kuluttua soitosta. Siinä vaiheessa oli shokkinen, kylmä, levoton ja romahti angiopöydälle siirrettäessä. Hänelle jouduttiin tekemään koronariangiografia peruselvytyksen aikana. Angiografiassa nähtiin hyvin vaikea tilanne, eli kaikki vasemmanpuoleiset sepevaltimot olivat käytännössä tukossa. Ne saatiin elvytyksen aikana avattua mekaanisesti, mutta verenpainetta ylläpitävää verenkiertoa ei saatu palautettua ja potilas menetettiin. Tuolloin meillä ei ollut vielä sairaalassa ECMO-laitetta, eli pientä perfuusiolaitetta käytettävissä, joka olisi mahdollisesti tämän potilaan hengen pelastanut. Tällaiselle suuren ennakkotodennäköisyyden potilaalle tulee ohjelmoida sepevaltimotaudin kiireelliset selvittelyt silloin, kun oireisto on CCS4-tasoinen
Ja tärkeää on poissulkea heti se V-valtimotautikohtaus kokeilleen varsinkin troponiinimäärityksillä ja aloittaa tälle potilaalle asianmukainen lääkitys. Sitten potilas 7. Kyseessä on 75-vuotias mies, joka oli aiemmin ohitusleikattu. Hän oli sairastanut sydäninfarktin ja laitettu rytmihäiriö tahdistin VT-paroksysmien takia. Hänellä oli tehty pari viikkoa aikaisemmin kammiotakykardian ablaatiohoito, jonka jälkeen hänelle alkoi hengenahdistusoire, jonka takia tuotiin sitten ambulanssilla sairaalaan. Astropissa todettiin hypoksemia ilman hyperventilaatiota ja troponiini oli hiukan koholla. Keuhkokuvassa ei todettu sydämen vajaatoiminta löydöstä. Ja verrattuna vanhaan EKG:hen oli ilmaantunut selkeät T-invertaatiot noihin septaalisiin rintakytkentöihin V1-V3. Pitäisikö tässä potilaalle ohjelmoida kiireellinen angiografia anstemiaepäilyn takia? Ei, vaan sydämen ultraäänitutkimuksessa todettiin oikean puolen kuormituslöydös, jonka jälkeen ohjelmoitiin keuhkoembolia CT, jossa todettiin massiivi molemmin puolen keuhkoembolia, oikean puolen kuormitus ja potilaalla jatkuva hypoksemia lisähappihoidosta huolimatta. Tämän takia hänelle aloitettiin sitten tämmöinen katetrivälitteinen liuotushoito ECOS-katetreilla, jotka antavat myös siihen trombialueelle paikallisesti ultraäänikäsittelyä ilman systeemisen verenvuodon lisääntymisen riskiä. Seuraavana päivänä otetussa uudessa CT-kuvauksessa tuossa oikealla puolella nähtiinkin, että trombit olivat hyvin sulaneet ja potilas toipui hyvin ilman sydämen oikean puolen kuormitusta kontrollikäynnillä. Keuhkoembolian oireista kannattaa hengenahdistuksen lisäksi muistaa myös nämä kipuoireet ja sitten synkope ja presynkope. Toisinaan nähdään tämmöisen kroonisemman embolisaation oireena myös pitkittynyttä lämpöilyä ja löydöksenä sitten selittämättömää CRP-nousua, jota saatetaan myös antibiooteilla aluksi hoitaa. Tärkein tutkimus on mielestäni ASTRUP-päivystyksessä hengenahdistuspotilaalta. Siinä tyypillisenä löydöksenä on hypoksemia ja hyperventilaatio, mutta ei aina. Ja sitten verikokeista nuo troponiini, FID ja proBNP kannattaa aina ottaa. Shokkitapauksissa todetaan matala verenpaine, takykardia, pullottavat kaulalaskimot, viileä periferia. Ja sydämen ultraääni on hyvä myös tehdä jo päivystysalueella, mikäli saatavana, ja tutkia siinä erityisesti oikean puolen kuormitusmuutoksia. 8. potilas oli perusterve 51-vuotias mies, jolla kesä paikalla ollessa alkoi iltapäivästä kovaa pistävää rintakipua ja tämän jälkeen molemmat jalat menivät hetkeksi alta ja tämän jälkeen oikea jalka muuttui aivan turraksi ja tunnottomaksi. Koska hän oli ulkopaikkakuntalainen, ei ollut aikaisempia vertailu-EKG-nauhoja käytettävissä, mutta ensihoidon ottamassa ensimmäisessä EKG:ssä ei nähty mitään selkeitä ST-nousuinfarktimuutoksia. Kuitenkin rintakipu uusi vielä ensihoidon ollessa paikalla ja uudessa EKG:ssä nähtiin varsin selkeät ST-segmentin nousut alaseinäkytkennöissä ja sitten peilikuvaa resiprokaalimuutokset AVL-kytkennässä. Tässä vaiheessa konsultoitiin STEMI-päivystäjää, joka sitten neuvoi antamaan primääri PCI-protokollan mukaiset lääkkeet tälle potilaalle. Kuljetuksen aikana otetussa uudessa EKG:ssä nuo ST-nousut olivat alaseinäkytkennöistä kadonneet ja potilaan rintakipu lievittynyt. Päivystysangiografiassa potilaan vasen sepeävaltimo oli täysin normaali, mutta oikea sepeävaltimoa ei saatu kanuloitua ja nähtiin tuollainen hyvin epäilyttävä kaksoisvarjo aortan seinämässä.
Nykyään sydämen ultraäänitutkimus tehdään tällaiselle potilaalle angiopöydällä joko ennen angiografiaa tai heti angiografian jälkeen. Ja siinä todettiin tuossa nousevassa aortassa kuva oikealla puolella, aorttaläpää yläpuolella, ylimääräinen heiluva lärpäke ja sitten aorttaläpäässä nähtiin selkeä vuoto. Nämä ovat viitteellisiä tietysti aortan dissekaatiolle. Perikardiumissa ei todettu nestettä ja kliinisessä tutkimuksessa oikea nivuspulssi ei tuntunut. Laktaatti oli koholla todennäköisesti alaraja iskemian seurauksena. Potilaalle annettiin välittömästi protamiini, jolla voi noin puolet kleksanen vaikutuksesta kumota. Valitettavasti hän oli saanut sekä priliikuen että asan sen ohimenevän ST-nousun takia, joka johtuu oikean sepeävaltimon virtaushäiriöstä dissekaatioyhteydessä. Angiosta potilas siirtyi suoraan CT-kuvaukseen, jossa todettiin A-tyypin dissekaatio, joka ulottui aina femoraalisbifurkaation saakka. Kaulasuonet olivat avoimet. Vasen munuainen tuossa kolmannessa kuvassa latautui heikommin ja sitten oikean jalan verenkierto oli täysin tukossa iliakkatasolta lähtien. Hänellä aloitettiin protokollan mukaisesti albetoli- ja nitroprusseli-infuusiot ja potilas lähti anestesialääkärin saattamana kysiin päivystysleikkausta varten. Päivystysleikkauksella potilaalle korvattiin dissekoitunut nouseva aortta putkiproteesilla, jossa oli mekaaninen tekoläppä ja tehtiin oikea alarajan ohitus. Hemostaasi oli hankala näiden verenohennuslääkkeiden takia ja myöhemmin potilaalle jouduttiin vielä vatsa-alueen iskemiä epäilyn takia tekemään diagnostinen laparotomia ja perikardiumnestettä dreneerattiin kirurgisesti. Hän kuitenkin 3 viikon sairaalahoidon jälkeen kotiutui varsin hyvässä kunnossa ja palasi myöhemmin takaisin työelämään. Hänelle suositeltiin ensinnäkin geenitestauksia perinnöllisten aorttasairauksien poissulkemiseksi ja sitten ensimmäisen asteen sukulaisille myös nousevan aortan dilataation seulontaa sydämen ultraäänitutkimuksella. Aortan dissekaatio on hyvin salakavala sairaus. Oireet ovat yleensä hyvin voimakkaita. Rintakipu on yleensä voimakkaampi kuin tuossa sydänkohtauksessa. Se kipu voi vaihtaa paikkaa. Se tuntuu useammin selän puolella. Voi säteillä nivuusiin. Potilaalla voi olla neurologisia oireita ja hän on hyvin tuskainen ja kipulääkkeelle usein reagoimaton. Kliinisenä löydöksenä voidaan tuntea epäsymmetrisiä pulsseja raajoissa, verenpaineeroja, ekkossa aorttavuoto ja sitten mikä usein ei ole tiedossa, niin FID on aika hyvä diagnostinen tutkimus, eli käytännössä aina se on koholla aortan dissekaatiossa. EKG:ssä voidaan todeta ST-nousuja erityisesti alaseinäkytkennöissä, koska nouseva aortan dissekaatiossa noin 20% myös oikean sepeävaltimon ostium kärsii. Tässä olivat nämä tapaukset. Toivottavasti nämä ovat teille hyödyllisiä ja nyt olisi aika sitten keskustella ja ottaa kysymyksiä vastaan. Kiitoksia.